Uuden videon pariin, osa 2 tästä. Tää oli niin hyvä, että piti tehdä osa 2 tän. Ja taas mun kaveri on mun ukko. Ja esitä itsesi. Siellä. Esitä itsesi. Esitä itsesi. Sano moi. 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 Joo, nyt mennään. Haluatko mennä 1vs1 vai haluatko tällä kertaa mennä 2vs2 vai? Ehkä 1 vs ja siitä varmaan 2. Selvä. Mä menen tällä kertaa tälle puolelle. Mä en tiedä mitä, jotain eroa siinä. Joo. Vihdoin se meni. Sitten noin. Okei, me mentiin nyt jonnekin. Ja me mentiin nyt tähän. Me mentiin tähän, ei. Meillä oli jo tää kerran, eiks ollutkin? Joo. Missä sä? Ei! Mä voitin sen. Jei! Huhu. Mulla ei oo chattia tässä, voi. No niin, nyt vähän stressaa jonkun takia. Ei helkutti. Ei helkutti, ei helkutti. Apua. Apua, mua jännittää. Missä sä oot? Ei. Apua! Oikeesti, tässä on niin vaikea tällä. Mä sanoin niinku Oh my god, mua oikeesti niinku naurattaa. Tämä minun juttu. Mitä vitsiä? Miten? Oikeesti miten? Oh my gosh. Okei, nyt on pakko. Please! Tapa se! Tapa! Miksi tää on näin huono? Vihdoin. Vihdoin se tappoi sen tyypän. Tää on niin huono. Okei. Emotes! Ja vielä hai katsojille, eli tilatkaa mun kanava. Joo. Mitä vitsiä? Tilatkaa mun kanava nyt, jos sä haluat, että mä voitan. Tilausvoimalla mä voitan tän. Joo. Hei! Vihdoin. Tilausvoima onnistui. Laitetaan se tähän. Jee, en tiedä Tähän miten vähän voitin. lukas, mut joo. Jäsemään. Lagasko? Joo. No se oli tää voima. Tää subscribe-voima lagautti taas subscribe-voimaa. Oh my god. Jee! You can't senkin roskakori. Voi roskaa. Ujuma. Roskaa. Älkää ihmettelkö, jos te kuulette tuolta jotain vitsin sirkkaa näin. Musta tuntuu, että mun kannattaa yleensä olla murhaaja, että mä en oo niin paras seri. En minäkään. Maui. Missä sä oot? Mä sama voisin kysyä sulta. Oikeesti. Mihin sä lähit? Sä niinku jonnekin koto. Mä voitin sut varmaan. Oh my Mä voitin sut, sehän oli se voima. Kiitti kun tilasitte, heti tuli voimaa. Oh my gosh. Kattokaa, eikö se oo cute? Mennäänkö nyt vaikka 2 ja me ollaan Juu. tässä samassa sitten? Joo, mennään 2. Tässä olisi 3:ssakin. Joku Oota. Hei joo! Hei, Mennäänkö toiseen? Tähän. Tähän. Ei! Tuu äkkiä pois. Tässä. Tuu tänne. Ei. Oota, tuu tänne. Tähän. Tuu tänne äkkiä. Ei kun tähän. Tuu. Ei. Ei kun nyt mä oon tässä. Mä oon sunkaan nyt tässä. Joo. Tässä toi poika. Tuolla olisi ollut tommonen. Hei kato, toi tyyppä. Tule. Tulkaa. Oikeesti. Tule sinä hieno tyyppä. Yes. Kuka teistä tulisi ton tyypän kanssa? Hei kato, tuolla olisi vain 1 tila. Ei hitsi, me ei ehditty siihen. Me ehditään. Tuu.
Tuu. Yes. Jes, me ollaan tässä. Me ollaan jonkun... Yes, läpy. Jonkun tyyppi. House. Mä haluaisin tänne factory. No, house. Kaikki otti johonkin. Me ollaan silleen wow! Oh my god. Mun toi kannattaa on olla joo. murhaaja. Ja mun kannattaa olla sheriff. Eiks mä olin jotenkin huono sheriff? Tuntuu, että tästä ei kannata mennä. Joo, Tuntuu, että täällä on tyyppejä. musta tuntuu, että... Tuolla on kaikki tyypät. Oh. Ouch, mä kuolin. Ei! Mikä tää erilainen? Roundhouse, niin tietenkin. Ollaanko me huonompia? Ei! Oh no. Oh fucking shit. Oh my god. Okei, sano ruma sana, mä laitan tän pois päältä. Ei se sanonutkaan. En mä ees halua. Ouch! Kato mua. Mä oon viippa. Mä oon jotenkin huono tässä. Au! Tapaiko se sen? Tapa! Jei! Kuka tappoi teidät? Joku bro. Hei, kato sä pyörit tosta. No jep. Oh my god. Oikeastaan jännittää ja sit... Oh my god. Ja sit... Oh my god. Musta tuntuu, että tosta ei kannata mennä. Hitto, noilla on 2. Tossa on yksi tyyppi. Missä? Jee, hyvä. Mä tapoin yhden. Ei! Sä oot vimppa. Ei. Ollaanko? En mä oo vimppa. Ootpa. Mä vs kill. Yes! Läpy! Laita sä pyörittää tosta tolle. Oh. Mitä vitsiä? Nyt on pakko. Mut jos me voitetaan. Hiton tää peli. Voin voittaa! Näetkö se osui muhun ja sit se hetki kelasin ja se oli musta kiinni jo. Mä hypin. Se vittu juttu oli mut kiinni ja Kato, 3 kato. sekuntia. Vasta sit mä kuolin. Ei! Se juttu kirves oli musta 3 sekuntia kiinni ja sit niillä on 3. Ei helppo. Ei joo. Ottakaa. Miksi toi pelikömpää on niin huono tässä hiton pelissä? Ois ollut hyvä. Äkki! Siinä pelissä! Ei! Aua. Joo, me kuollaan tää koko juttu. Joo, Tää ja pako. sinne. Joo. Oh my god, toi on niin huono. Miksi toi on niin huono? Mä toin vaan kävellä. se on lihaksikas äijä. Huono, mutta lihaksikas. Joo. Ja varmasti. Meneekö sen sellaista? Miksi toi on niin Jos mulla olisi chat, niin onko sulla chatti niinku sun siinä? Ai niin, sulla ei ole. Joo, mulla on siinä. Next. Ei ole next viikkoa. Mä vaan katon itteeni tässä. Miten noi on niinku ihan joku pro? Onks noi niinku robot? Mitä sä oikeesti pyörit tosta koko ajan? En mä tiedä, älä multa kysy. Joku on hyppää, niin sit tekee sen niinku yrittää. Mä en uskalla mennä mistään. Siellä on Aki. Oh my god. Mä yes! Meitä on enää 2. Mä tapan ne molemmat. Mä tapan ainakin ton. Mä tapan ton yhden ainakin. Jes, enää 1. Hyvä se. Yes! Hyvä, jei. Yes! Meidän on pakko. Me tarvitaan 3, niin me voitetaan. Hiton peli. Oh my god. Me tarvitaan 3. No, noi tarvii yhden. Ouch. Oh my god. Kuoliks se? Joo, mun täytyy hypätä. Me kuoltiin. Haluatko sä vielä yhden? Joo. Oh. Joo, joina uudelleen vaan. Joo. Ei haittaa. Otetaan nyt hetki. Sillä aikaa mä voin laittaa tän pois päältä. Ja näytässä mä. Hei, se on huomenna, jos me pelataan, eiks niin, niin kuin haluatko kuvaa videon? Vaikka. Joo, niin me voidaan laittaa musiikkia taustalle. Kattokaa mun naamaa. Oikeesti näyksite toi räpsytykseen, se on niin inhottavan näköistä. Joo. Ei. Mennään nyt 1 vai 2? No, katsotaan 1 vs 1, joo. Joo, ja sitten Joo. 1 vs ja sitten sen jälkeen mitä?
Minun silmässä räpsää. Toi olisi halunnut. The X Factory. Joo, me ei olla vielä tehty sitä. Voice for map. Kato, mä hypin tänne. Mä oon jo valmiina tähän koko juttuun. Mä oikeastaan debutin. Ei Ymmärrän. kelvetsi. Musta tuntuu, että tää on vähän... My baby. Mä katoin sen näyttöä. Ei. Nyt sä saat katsoa mun näyttöä. Missä sä oot? Tää on vähän erilainen paikka. Onks tää? Et sä oot täällä. Mä voitin! Jeet. Mä ammun tän näytön. Ota. En pysty. Yritän lähempää. Mä en uskalla. Mä yleensä teen tällä. Se on helpompaa. Mä näin sut. Näitkö? Mä näin sut. Okei, moikka. Apua. Mä oon jumissa. Mä en tiedä mikä tää hiton paikka on. Missä hitsi sä oot? Mä olen voittamassa. En oo ehkä sittenkään. Et ole. Missä sä oot? En mä jossain putkilussa. Nyt sä sanoit. Mä oon putkilos. Mä oon putkilossa. Aha. Mä en oo Nyt enää. mä en oo enää. Eikö sä oo? Mä tiedän sit missä sä oot, jos et sä siinä Mä oon nyt putkilossa. Ei kun en ookaan. Miksi mitä sanoin hyvää? Ei, kun sä olit ennen hyvempi. Ammun tän näytön. Se ampuu väärään suuntaan. Ei hitsi. Mutta... Vihdoin. Tuli joku tommonen... Mä teen tän. Nyt mä ammun tätä näyttöä. En mä saa. En mäkään saa. Vähän epistä. Ei. Mä voitan sut. Mitä vitsi? Mä voitan sut. Nopeassa. Mä voitan sut. Mitä vitsi? Et voita. Tilaajavoimat. Tilaajavoimat. Otetaan käyttöön ne. Ei. Joo, tilatkaa subscribe ennen. Subscribe. Tilaajavoimaa nyt. Tilatkaa kanava. Tilatkaa se kanava. Kiitos kun tilasit. Subscribe-voimaa. Miksi aina kun sä oot sanonut? Koska meitä tulee enemmän ja me voitetaan sut. Te subscribaatte, eli te teette mulle iloa. Jep. Subscribe Huli huppapaan. Mä viestä. Meillä on kohta Taas. Enää Okei, 2 subscribe ei tullut riittävästi. Nyt hommiin kyllä. Nyt hommi muun. Tilatkaa oikeasti se kanava, vaikka mä en voittais. No joo. No joo. Mitä mä luulin, että mä osuin? No. Huli huppapaan. Ois mitä hitsiä. Mä voitin sut! Mä oon hirviö. Minä olen valtava peikkuhirviö. Olen rölli. Ei nyt oikeesti. Olen rolli. Mistä sä puhut? En tiedä. Miksi kanssa? Meillä on 4-4-1 tänään. Itse voi jännittää. Mäkin vähän jännittää. Nyt tänne Niddleting Fun. Mä en halua Oikeesti, kuolla nyt heti. saat, nyt oikeesti tilatkaa. Tilatkaa tai mä kuolen. Nyt oikeesti tilatkaa mun kaverin oikeesti. Ei oo kiva jos te ette tilaa. Tän täytyy sitten Mä näen sut. Kumpi voitti? Mä voitin. Joo. Te tilasitte siis mun kanavan. Kiitos. Kiitti kun katsoitte mun videon muuten. Ja subscribeatkaa ja tehkää kaikki. Se Heippa! moikka!